1, Kristian Lomppaa. 33 joukkueen kapteeni Toni Kaa, 15 Lauri Alamyllymäki, 19 Jaakko Lyyti, 24 Jan Kulokorpi, 20 joukkueen johtaa Seppo Rikkilä. Arvoisa yleisö, Ilves suorittaa vaihdon. Ottelua käytetään 3 minuuttia. Kentältä tulee pois viimeistä kertaa. Upea yleisö päättää numero 33. Toni Köpi Kallio. 49 maamaaottelua. 2 Suomen mestaruutta. 2 Suomen Köpin voittoa. 1 Norjan Köpin voittoa. 160 leikkausliikaottelua. Ottelua muun muassa Englannin valioliigassa, Norjan ja Sveitsin kanssa vuosina. Ilves ja koko suomalainen jalkapallo kiittää sinua upeasta urastasi ja niistä kaikista hienoista hetkistä, joita olet meille tarjonnut. Kiitos Köpi! Kentälle menee 8 Olli Lakkola. Ottelu on käyty 60 minuuttia. Se yleisö Ilves suorittaa vaihdon. Kentältä tulee pois uransa huipputasolla päättävä numero 24. Jan Kulokorpi. Kulo on edustanut seuraansa ansiokkaasti viimeisen 6 kauden ajan peräti kuuma-aikana yhteensä, mutta 37 ottelua. Kulo on pistänyt aina Ilves sydämensä peliin. Tämän johdosta on ollut yksi tappelalaisyleisön suurista suositteista. Ilves kiittää sinua hienoista kausista ja panoksestasi seuraamme hyväksi. Kiitos Kulo! Kentälle menee 14 Kalle Murtanen. Samalla KooTeePee suorittaa vaihdon. Kentältä tulee pois 8. Se menee kooste. Kentälle menee 10 Niklas Palatsen.
että on näkynyt vieraspeleissä hienosti ja kotipeleissä tarkoittaa. Kannustus on ollut aina mahtavaa. Sano jokin, että se on kiinnostunut.